Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly welcome into our Santa Lucia's meditation service. Toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetuloa Pyhän Lucian mietiskelypalvelukseen. So Lucia was a saint. Lucia oli pyhimys. And she is called Lucia of Syracuse or Saint Lucia, coming from Latin word Sancta Lucia, or just Saint Lucy. Häntä kutsuttiin Syrakuusan Luciaksi, taikka pyhäksi Luciaksi, joka tulee latinalaisesta sanasta Sancta Lucia, taikka pyhä Lucia, tai itse asiassa pyhä Lucy. She was a Christian martyr who died during the Diocletianic persecution by Romans. Hän oli kristitty marttyyri, joka kuoli roomalaisten suorittaman suuren vainon aikana. She was subjected to a series of tortures, all of which she miraculously survived. Hän joutui kärsimään sarjoja kidutuksia, joista hän kuitenkin ihmeen kaupalla selvisi hengillä. Here you see that she is holding the dagger, which was like her ultimate executed thing. Hän kuoli tuohon tikarin iskuun sitten loppujen lopuksi. But she has very many symbols, and we talk about them later. So let us go just in our minds into the idea of light, ja menkäämme nyt tuohon ajatukseen valosta. Just leaving everything mundane behind, jättäen kaiken arkipäiväisen taakse, and focus upon this day, which is called the Day of Light. Even though in some tradition this is called the shortest day in that sense of the year, that how much light you can get. Joissakin traditioissa tätä päivää myös puhutaan kaikista lyhimmäksi päiväksi, johon verrataan siis siihen, että kuinka paljon valo paistaa. But of course that is completely different on the southern pole. Mutta tietysti tämä on ihan toisinpäin tuolla eteläisellä pallonpuoliskolla. Oh
So all this phenomenon of saints is belonging to the era of the Pisces. Koko tämä traditio pyhimyksistä kuuluu kalojen aikakauteen. There was very near from Syracuse, there was a place called Catania, and in that place there was Saint Agatha. Also there was a Saint Agatha's shrine less than 50 miles from Syracuse, and it was attracting a number of pilgrims. Oli myös olemassa tämmöinen Agatan pyhäkkö Katanias, joka oli 50 mailin päässä Syrakuusasta. Ja se houkutteli paljon pyhinvaeltajia. So why we are talking about that is that Lucia's mother was very sick. Se miksi me puhumme nyt oli, että Lucian äiti oli hyvin sairas. Many miracles were reported to have happened through Agatha's intercessions. Monia ihmeitä kerrottiin tapahtuneen hänen, eli tämän Agatha-pyhimyksen esirukousten kautta. Eutuchia, Lucia's mother, who was sick, was persuaded to make a pilgrim to Catania in hopes of a cure. Eutuchia, joka lähti pyhinvaellusmatkalle Cataniaan siinä toivossa, että hän saisi parannusta. She had some kind of disease that she had very strong bleedings. Hänellä oli joku tällainen tauti, joka aiheutti paljon verenvuotoa. While there in Catania, Saint Agatha came to Lucy in her dream. Kun he olivat siellä, pyhimys Agatha tuli Lucian uneen and told her that because of her faith, her mother would be cured. Ja hän kertoi tässä unessa, että koska Lucia oli uskollinen, niin siksi äiti paranisi. Actually, there are several stories about that, how it happened. Itse asiassa siellä on monta tarinaa, miten tämä tapahtui. But one of them is, or everyone tells about that Lucia actually turned towards God and said that she will give her life to God if her mother will be cured. Lucia itse asiassa sanoi, että hän antaa koko elämänsä Jumalalle, jos hänen äitinsä paranee. So then also Agatha said that Lucy would be the glory of Syracuse as she was of Catania. Ja myös Agatha sanotaan ilmoittaneen, että Lucia olisi Syrakuusan kunniaksi, samoin kuten hän on ollut Catanian. And so the mother was cured. Ja niin äiti parani. And then Lucy took the opportunity to persuade her mother to allow her to distribute a great part of her riches among the poor. Ja niin Lucia käytti tilaisuutta hyväkseen, saadakseen äitinsä sallimaan tämän jakaa suuren osan rikkauksistaan köyhien kesken. Thus Lucia was coming from the wealthy family, so they were not poor. Sillä Lucia tuli tämmöisestä rikkaammasta perheestä, he eivät olleet mitenkään köyhiä. And also that Lucia was turning to Christian, ja myöskin se, että Lucia kääntyi kristinuskoon, and that was a great deal of her pain in the life because of Romans. Ja se oli myöskin tämä yksi hänen tuskistaan roomalaisten taholta. So let us now contemplate upon the honor and good, what is good, because Agatha means good and honorable. Nyt pohdiskelemme taikka virittäydymme hyvyyteen ja
kunnianarvoisuuteen tai kunnioitettavaan, sillä tuo sana akata tulee sanoista, kreikkalaisista sanoista, jotka tarkoittavat hyvyyttä tai kunniaa. So we are sorry if you have and hear some problems of the sound. There are some kind of settings that which comes automatically on, what we cannot at the moment control. We try to solve this a little bit later. Olemme pahoillamme, jos tässä äänessä kuuluu joitakin ongelmia, koska emme saa jotakin asennusta pois tietokoneelta ja tuo volyymi tulee vähän omintakeisesti täältä, mutta toivottavasti sinne kuuluu ihan hyvin. So this day is the day of light, eli tämä on valonpäivä.
the day of Santa Lucia, and we can see in different countries, here in the north at least, we have the day where some young maiden is chosen to be Saint Lucia, and there are beautiful groups of children or young girls who are going on the streets, and they have those candle crowns, and they are singing these beautiful songs, and in the churches as well. Tänä päivänä on se Lucian päivä, ja noita nuoria lusioita on sitten eri puolilla. He voivat näissä ryhmissä kävellä sitten kadulle ja laulaa taikka sitten kirkoissa. The symbol of the world of meaning is light. Tarkoituksen maailman symboli on valo. The light which shines upon the ways of men, interpreting events and bestowing revelation. Valo, joka paistaa ihmisten poluille, tulkitsemalla tapahtumia ja lahjoittaen paljastuksen. So let us go into that, how the light is shining upon the ways of humanity. Nähkäämme, kuinka valo loistaa ihmisten poluille, which is interpreting events, and the light which is interpreting events, ja valo, joka tulkitsee tapahtumia, and bestowing revelation, ja paljastaen tai lahjoittaen paljastuksen. So we will look something about what is related to light
in different ways. Katsomme asioita, jotka liittyvät valoon. So Lucia is the saint which is related to seeing and thus in the bringing the light, that she was able to see into the truth. Lucia liitetään siihen, että hän pystyy näkemään syvälle totuuteen. D.K. writes in the Race and Initiation. Mestari D.K. kirjoittaa, "It is the significance behind the meaning which is ever the concern of the initiate mind." Vihityn mielen pohdiskeluissa on aina tarkoituksen takana oleva merkitys. Students would do well to remember the following sequence of words. Embodying the ideas. Oppilainen olisi hyvä muistaa seuraava järjestys, joka ilmentää ideoita. Symbol, meaning, significance, light. Symboli, tarkoitus, merkitys ja valo. Regarding light as the emanating creative energy, katsoen valon olevan vuodattuva luova energia. The organizer of the symbol, symbolin organisoija. The revealer of the meaning, tarkoituksen paljastaja. The potency of the significance, ja merkityksen voima. The organizer of the symbol, symbolin organisoija. The revealer of the meaning, tarkoituksen paljastaja. The potency of the significance, merkityksen voima. The symbol of the world of meditation, mediation, is the revolving cross. Sovittelevan maailman symboli on pyörivä risti. Whilst the symbol of the world of purpose is a twofold one, the five-pointed star and then the radiant heart of the sun. Kun taas tarkoituksen maailman symboli on kaksinkertainen, viisikärkinen tähti ja sitten auringon säteilevä sydän. But the symbol of the world of meaning is light, mutta merkityksen maailman symboli on valo. And today it is
meaningful for us to contemplate that symbol of light. Ja on tarkoituksenmukaista meidän nyt pohdiskella valon symbolia, which is shining upon the ways of humanity, joka loistaa ihmiskunnan poluille, interpreting events, tulkiten tapahtumia, and bestowing revelation, ja lahjoittaen ilmoituksen, paljastuksen. When we are studying these remarkable people, kun me pohdiskelemme tällaisia voimallisia ihmisiä, those who were serving their surroundings, heitä, jotka palvelivat ympäristöään, who make changes, ja jotka tekivät muutoksia, whose fame is carrying through centuries, joidenka kunnia kulkee vuosisatojen läpi. They gives us some impact to ponder upon one's own duties, dharma, ja ne antavat meille sisäistä suuntaa pohdiskella omaa dharmaa. So the ways are different in the modern times. Meillä on erilaiset tavat tässä modernissa ajassa. But then when we think about Saint Lucia, the devotion was one of the key attributes that we can relate to her. She was really devoted to God. Tuo tämmöinen silmiinpistävä laatu hänessä on antaumuksellisuus, ja hän todella antautui Jumalalle. And in that sense to the service of humanity in very particular ways, ja myöskin sitten ihmiskunnan palvelemiseen hyvin merkityksellisellä tavalla. Tibetan is writing about devotion. Tiibetiläinen kirjoittaa antaumuksesta. Should all of you in the field at this time work with complete surrender and devotion? Voisiko jokainen teistä kentällä työskentelevällä tällä hetkellä työskennellä täydellä antautumisella ja omistautumisella? Giving all your time and interest to the cause, antaen kaiken aikanne ja kiinnostuksenne tarkoitukselle. It may be possible to prepare the ground in such a manner that the coming effort of the masters may prove adequate to the emergency. Ja niin voisi olla mahdollista
valmistaa maaperää niin, että mestareiden tulevat ponnistukset voisivat osoittautua riittäviksi hätätilanteessa. Here we see that the quality of devotion is needed even though we are talking about other rays than sixth ray, kuten näemme, että tuo 6. säteen omistautuminen, sitä myös tarvitaan, vaikka puhuisimmekin muista säteistä. Pure detached devotion in human being is not rare, but to find it in a group is rare indeed. Puhdas kiinnittymätön omistautuminen ihmisessä ei ole harvinaista, mutta sen löytyminen ryhmässä on todella harvinaista. Through devotion to truth, omistautuminen totuuteen, through their attempt to do their duty, pyrkien tekemään velvollisuutensa, and their mutual karmic relation, both to each other, ja molemminpuolinen karminen omistautuminen toisiinne, and to me, ja minun, to the master. Mestariin have been chosen in spite of limitations and faulty development to work together towards the specific end of forming a nucleus of spiritual power. On valittu rajoituksista ja virheellisestä kehityksestä huolimatta toimimaan yhdessä kohti ytimen muodostamista. Tiettyä päämäärän takia. And energy for the helping of humanity. Ja energian luomiseksi ihmiskunnan auttamisessa. So let us now, all of us, try to find the energy of a correct devotion. Pyrkikäämme nyt löytämään itsessämme oikeanlaisen omistautumisen energian. Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Selig sind die Verfolgung leiden, der Gerechtigkeit willen, denn ihrer ist das Himmelreich, denn ihrer ist das Himmelreich.
denn ihrer ist das Himmelreich. Denn ihrer ist das Himmelreich. Lasset die Kleinen zu mir kommen. Ich will euch das Wort Gottes lehren. Also singt mir nach. Selig sind die Verfolgung leiden. Verfolgung. So war es recht, nun weiter. Der Gerechtigkeit willen. Sehr gut, nun wiederholt mir das Gesungene. Selig sind die Verfolgung leiden, und der Gerechtigkeit willen. Ganz eines von euch weiter, wer hat sich's gemerkt? Ich kann es, Jetzt alle. Nun wiederholen wir's. Selig sind die Verfolgung leiden, und der Gerechtigkeit willen. Denn ihrer ist das Himmelreich. Das This month is the month of Sagittarius, ja tämä kuukausi on Jousimiehen kuukausi. It's interesting light what is related to Sagittarius. Mielenkiintoinen valo liittyy Jousimieheen. A beam of directed, focused light. Suunnatun ja kohdennetun valosäde. In this the point of light becomes the beam. Tässä valopisteestä tulee säde, revealing a great light ahead, ja joka paljastaa suuremman valon edessäpäin. And illumining the way to the center of the light, ja joka taasen valaisee tien valon keskelle.
let us ponder this very, very, actually it's very revealing description. Tuota hyvin valaisevaa ohjetta. Pohdiskelkaamme sitä. A beam of directed, focused light. Suunnatun ja kohdennetun valon säde. In Sagittarius we say, I see the goal. Jousemiessä sanomme, näin päämäärän. Send forth a beam of directed focused light. Lähetä eteenpäin suunnatun ja kohdennetun valon säde. In this, the point of light becomes the beam. Tässä valopisteestä tulee säde. Revealing a greater light ahead, paljastaen suuremman valon edessäpäin. I see the goal, and then I see another. Näin päämäärän ja sitten näin toisen. Revealing a greater light ahead and illumining the way to the center of the light. Suuremman valon edessäpäin ja joka valaisee tien valon keskukseen.
How meaningful is really this description of the light in Sagittarius. Kuinka todella paljastava on tuo kuvaus jousimiessä olevasta valosta. We have to learn to know about light, that it will illumine the way to the center of the light. Eli meidän täytyy oppia tuntemaan valo, että se voi valaista tien valon keskukseen. So Lucia, for us now when we talk about this saint, is someone who was understanding about light. Not only this kind of physical meaning, but really the inner meaning. Lucia meille on olento, henkilö, joka ymmärsi valon sisäisesti eikä vain ulkoisesti. Tibetan is saying, when the aspiration is strong enough, kun aspiraatio on tarpeeksi vahva, the disciple is then urged to achieve the capacity. Ja niin oppilas saavuttaa sen kyvyn to hold his mind steady in the light, että hänen mielensä pystyy vakaana valossa. When he can do this, he will achieve power. Kun hän voi tehdä tämän, hän saavuttaa voiman. And possess that single eye which will redound to the glory of the indwelling divinity, joka muuttuu sisimmässä, ja hänen haltuunsa tulee yksi silmä, joka muuttuu sisimmässään olevan Jumalan kunniaksi. So when the aspiration is strong enough, kun aspiraatio on tarpeeksi vahva, and that is about the sixth ray. One of the best qualities when the desire changes into aspiration. Ja tämä on yksi suuri kuudennen säteen lahjoista, kun halu muuttuu aspiraatioksi. And that is the symbol of the centaur. Ja tämä on todellakin kentaurin symboli. Before, however, he has mastered this process of development, he may not be trusted with power. Ennen kuin hän on saavuttanut tämän kehitysprosessin, hänen ei ehkä luoteta voimaa. And the procedure is as follows. Menettely on seuraava. The individual aspirant begins to manifest somewhat soul purpose in his life on the physical plane. Yksittäinen pyrkivä oppilas alkaa ilmentää jonkin verran sielun tarkoitusta elämässään fyysisellä tasolla. He is transmuting desire into aspiration. Hän muuntaa halun pyrkimyksestä aspiraatioksi. Hän muuntaa halun pyrkimykseksi tai aspiraatioksi. And that aspiration is vital and real. Ja tuo pyrkimys on elintärkeä, vitaalinen ja todellinen. That is very interesting thing. What I think maybe we forget many times, that how important actually this aspiration is and what kind of fuel it is for us. Ehkä unohdamme sen monta kertaa, minkälainen aspiraatio todella on, minkälainen käyttövoima. He is then learning the meaning of light. Ja hän oppii silloin valon merkityksen. So when the aspiration is enough vital and real, then we learn the meaning of light. Silloin kun aspiraatio on vitaalinen ja todellinen, niin me opimme valon merkityksen. When he has mastered the technique of meditation,
he can proceed to handle power. Ja kun hän on oppinut meditaatiotekniikan, hän voi siirtyä käsittelemään voimaa. Because he will have learned to function as a divine thinker, koska hän on oppinut toimimaan jumalallisena ajattelijana. He is now cooperative, hän on nyt yhteistyöhalunen, and is in touch with the divine purpose, ja on yhteydessä jumalalliseen päämäärään. Was that not great advices to us? Eikö ollutkin hyviä ohjeita meille? So let us go through again in our mind that how the desire is changed into the real and vital aspiration. Käykäämme prosessia itsessämme läpi, kuinka halu on nyt muuttuu todelliseksi ja vitaaliseksi aspiraatioksi. When we think about the life which is very challenging, kun ajattelemme elämää, joka on hyvin vaativa ja haastava, all of those disciples have learned the meaning of light. Kaikki nuo oppilaat ovat oppineet valon merkityksen. They have learned how to hold the mind steadily in the light. He ovat oppineet, kuinka mieli pidetään vakaasti valossa. That is something from which we can learn in our challenges, that how much our mind is able to just be in the light. Is it steadily in the light? Ja tuon me voimme omassa itsessämme kohdata omissa vaikeuksissamme, että pysyykö mielemme valossa. When we now focus upon Santa Lucia, kun puhumme taas pyhästä Luciasta, she had all kinds of challenges. She was tortured, she was mocked, she was stopped, she was put in prison, and she was taken into the judged. Häntä pilkattiin ja uhkailtiin, pantiin vankilaan, kidutettiin ja hänelle tehtiin kaikenlaista. So when we think about the Christ in his last and Jesus in the last moments, kun ajattelemme Kristusta ja myöskin Jeesusta näissä viimeisissä hetkissä, we can think about also Saint Lucia, Santa Lucia, that when I am looking that it is somewhat making me think that she was going through the
fourth initiation. Kun katson asioita, mitä hän meni läpi, niin tuntuu, että hän meni 4. vihkimyksen läpi. But of course we should talk about her life more. Mutta tietysti meidän tulisi puhua hänen elämästään enemmän. But now what Tibetan was telling about the Christ. Ja nyt mitä tiibettiläinen puhuu Kristuksesta. The interpreters of the gospel and many disciples of the Christian dispensation have singularly failed to grasp this revelation. Evankeliumin tutkijat ja monet kristilliset oppilaat eivät ole yksiselitteisesti ymmärtäneet tätä ilmoitusta. They have laid the emphasis upon the death of the personality. He ovat painottaneet persoonallisuuden kuolemaa, whereas when Christ experienced the great void of darkness, kun taas kun Kristus koki pimeyden suuren tyhjyyden, and chanted aloud the occult mantram, ja taas lausui ääneen okkulttisen mantran, my God, why hast thou forsaken me? Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? He was recognizing simultaneously the distinction between his robe of glory, symbolized by the passion of his garment by the Roman soldiery. Hän tunnusti samanaikaisesti eron hänen kunniakaapunsa, joka symboloi vaatteen jakamista roomalaisten sotilaiden kautta, and the attention of all future disciples and initiates of the disappearance of the middle principle, the soul, joka myös kiinnitti kaikkien tulevien oppilaiden huomion ja aloitti keskimmäisen periaatteen eli sielun katoamisen. He was projecting the recognition which must come of a relation to the Father or the monad. Ja hän projisoi huomion, joka tulee suhteesta isään tai monadiin. This great disillusion is culminated for us at the time of the third initiation, when the light of the monad obliterates the light of the soul. Tämä suuri hajoaminen huipentuu meille 3. vihkimyksen aikaan, jolloin monadin valo tuhoaa kolminkertaisen persoonallisuuden sielun valon. And the material atomic light of the threefold personality. Ja aineellisen atomivalon. So we can then think about that Santa Lucia certainly was going at least the third initiation. Ja tämän pohjalta voimme sanoa, että Santa Lucia meni ainakin 3. vihkimyksen läpi.
So Lucia was taken into the court, ja Lucia otettiin myös oikeuden eteen many times, monta kertaa. And here it is described that her will was so strong that not the powerful strong men couldn't move her, and not even oxes couldn't move her. Sanotaan, että Lucia otettiin monta kertaa oikeuden eteen, mutta hänen tahtonsa oli niin voimakas, että häntä ei voinut siirtää vahvat miehet eikä härät. And it was in those things that they were forcing her to neglect her faith, Christian faith. Ja häntä pakotettiin luopumaan kristinuskostaan. And there she is showing to be scolding the judge. Ja tässä osoitetaan, kuinka hän antaa noottia tuomarille and is showing about how strong her faith was, ja ilmentää, kuinka hänen tahtonsa ja uskonsa oli voimallinen. So that is showing us that pure connection to the will aspect, ja tämä osoittaa suoraa yhteyttä tahtoaspektiin and to God, monad, ja Jumalaan, monadiin. As you learn to shift the force of your soul from below the diaphragm, kun opit siirtämään sielusi voiman paljan alapuolelta to the higher centers, korkeampiin keskuksiin, which is the problem of all disciples in training, joka on kaikkien oppilaiden, jotka ovat treenauksen alla, ongelma. Your physical condition will be alleviated. Fyysinen tila helpottuu. One of the first things, therefore, which you will have to do is to close the solar plexus center to the entrance of forces from the astral plane. Yksi ensimmäisistä asioista, jotka sinun on tehtävä, on sulkea solarplexuksen keskus voimien sisääntulolta astraalitasolta. And this, I think, is one of the power of the saints, that they are really able to close the door from all turmoils from astral plane. Ja uskoisin, että tämä on näiden pyhimystön yksi suuri voimavara, sillä he osaavat sulkea tuon oven astraalitasolta. And open it to the entrance of forces from soul levels via the head center, ja avaa sielun tason voimien sisäänkäännylle pääkeskuksen kautta. And that we can have in that symbolism that she has the crown of light, which is emphasizing the head center. Ja tämä, että hänellä on tuo valokruunu, ilmentää pääkeskusta. You must learn to function also more powerfully from the center between the eyebrows. Ja sinun on opittava toimimaan myös tehokkaammin kulmien välisen keskuksen, the Ajna Center, Ajna-keskuksen kautta. Well, she was said that she was blind. Sanotaan, että hän oli sokea. And the story goes about that she was very beautiful maiden. Sanotaan, että hän oli hyvin kaunis neito. And she had all kinds of men behind her. Ja oli monia kosioita hänen taustallaan. And one of them very rich nobleman desired her. Ja yksi rikas aristokraatti halusi häntä, and was adoring her eyes, ja jumaloi hänen silmiään. It is said that she was ripping the eyes from her and
said that here are the eyes, if you so desire them. Ja sanotaan, että hän sanoi, että tässä ovat silmät, jota niin haluat palavasti. I want to see God. Ja minä haluan nähdä Jumalan. And that's why we can say that she developed the inner eye and was able to use the asana center as well. Ja niin, että hän pystyy käyttämään sisäistä silmää ja asana-keskustaan the third eye in the center of the head was truly opened, the inner single eye. Ja tuo pääkeskuksen yksi silmä oli todella avautunut. So she was working in the darkness. Hän työskenteli pimeydessä. It is told that she was bringing food to Christians who were in catacombs. Sanotaan, että hän toi ruokaa kristityille, jotka olivat piilossa noissa katakombeissa. And in that sense that she would have been figuring out to have the light upon the head, the lighted candles, that her hands would be free.
ja että hänen kätensä olisivat sitten vapaat, että hän laittoi tuon valokynttiläkruunun päähänsä ja sillä lailla toi valoa. So we can find very the many aspects of that symbolism of the light on the top of the head. Ja me voimme todella löytää monta symbolia tuolle valokruunulle. But also in painting Saint Lucia is frequently shown holding her eyes on a golden plate. Ja tuo hänen symbolinsa on, että maalauksissa Lucia esitetään usein pitelemässä silmiään kultaisella lautasella. That this story of her ripping the eyes away for the mundane desires, but wanting to see the God, the inner God. Ja tässä se symboli juuri, että hän antaa silmänsä pois, että voisi nähdä sisäisen Jumalan. The vision, the whole idea of vision is important in Sagittarius. Ja tuo sisäinen visio on hyvin tärkeä Jousimiehessä. What is our vision of God? Mikä on meidän visiomme Jumalasta? How do we see God? Kuinka me näemme Jumalan? All of those saints, those disciples who were truly challenged and tested, kaikki nuo pyhimykset, joita todella testattiin, they were sending forth the vision for others. He lähettivät vision toisille.
And so it is said that the Taurus rushes blindly. Ja niin sanotaan, että härkä syöksyy sokeana before Sagittarius directs, ennen kuin jousimies ohjaa. And that is about the new group of world servers. Let us listen now carefully that we can. Kuunnelkaamme nyt huolellisesti. That we can send forth the vision for humanity and direct for humanity. Ja lähettäkäämme visio niin, että me voimme ohjata ihmiskuntaa. The true seeing of light ja todellinen valon näkeminen.
The strength I touch and am, that strength I give. The central light I read so oft, I pass along, the lighted way to those who need that light. I seek to walk the ways of men as light and love and power. My strength and power come from the secret place, and much I know. I live for others and must learn to lose myself in them. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Let the souls of men awaken to the light, and may they stand with massed intent. Let the fiat of the Lord go forth. The end of woe has come. Come forth, Almighty One. May the energy of the Divine Self inspire me, and the light of the soul direct. May I be led from darkness to light, from the unreal to the real, from death to immortality. I am the light of the world.
We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. So today, when we light candles as a memorial for Santa Lucia, tänä päivänä kun sytytämme kynttilöitä Pyhän Lucian muistoksi, we can see that it is the reflection of the light what is within. Me voimme nähdä sen heijastuksena sisäisestä valosta. This great center hierarchy, center of light, ja tuo hierarkia, joka on valon keskus, or Shambhala, even greater center of light, taikka Shambhala, joka on vielä suuremman valon keskus. And then so it goes. All these centers of light, kaikki nuo keskukset, valon keskukset. So may we become a tiny little centers of light. Tulkaamme pieniksi valon keskuksiksi. And thus remember Santa Lucia, ja muistaen Santa Luciaa, what it actually teaches us, se mitä se opettaa meille. We are now finishing here our meditation. Lopetamme tähän tämän mietiskelemme, but all of those plurals members, if you want that we could then just for the end sound our sacred name 108 times. And we will have 2 pieces of music for the end, but for everybody who now goes, thank you very much, and lots of love and lots of blessings, lots of light to everybody. Eli kaikille Sinisen Ruusun ryhmäläisille, jos vielä haluatte lausua tuon oman pyhän nimen, 108 kertaa tulee 2 musiikkiosuutta, mutta kaikille muille sydämellinen kiitos ja paljon valoa, paljon siunauksia ja rakkautta. And happy Santa Lucia's Day ja onnellista Lucian päivää kaikille.